hyvin siihen loppuun asti. Ehkä haetaan suorilla käsillä sieltä takaa kaukaa. Sit. Lähdetään siitä, että ensin istuu ja sitten sieltä nostaa sen lantion ja se heitto lähtee sitten niin, että lantio on siinä mukana edessä ja vie sitä heittoa. Tero näyttää joku toinen liike. Elikkä lähdetään tukijalka polvi koukussa ja sitten työnnetään tukijalka suoraksi ja sieltä ylhäältä lähtee sitten he. Sitten käännetään kylki eteenpäin ja enemmän tulee ristiaskelomaisia askeleita siihen ja lähtee sitten työntö perään siihen tukea vasten seinään. Ja sitten vähän erikoisliikkeitä painojen kanssa. Ihan rennosti vaan. Elikkä haetaan vähän joustoa tuohon yläselkään ja työntää rinta eteenpäin ja levy taaksepäin. Don't work with the shoulder. Only go a little bit higher and down and you feel the stomach like. Elikkä voidaan myös ottaa se kierto pois. I will show you. Yeah. Okay. Haetaan kiertoa molemmilla käsillä vuorotellen. Sitten vähän jalat enemmän koukussa ja
ehkä nojataan vähän enemmän taaksepäin ja ollaan sen kääntyvän jalan varassa niin vasemmalta kuin oikealta puolelta. Vähän selkäuintia pystyasennossa. Eli tässä vähän sama idea kuten noista paikalta heitossa. Näet, että liike lähtee nilkasta liikkeelle ja sitten siirtyy sieltä ylöspäin se liikerata ja loppu siihen käden iskuun. Eli suora veto ylös. Ensimmäinen. Ja kuten näette, niin pää roikkuu tuossa, kädet suorina. It's very important if you go into straight leg this one. Eli muista myös ottaa ranteet siihen mukaan, ehkä loppuun asti sitten aina se käännetään se ranne siellä ylhäällä. Asia. Kädet suorina ja ranteet tiukkana. Te taas alhaalta, lähdetään nilkoista polvista, tehdään aaltomainen liike ja lopuksi lyödään kädet sinne ylös. Eli koko kropalla tehdään sen liikkeen. But sometimes it's so easy when you run like this. Change.